Löysin mummon ullakolta vanhan kanteleen. Kurkihirren alla varmaan vuosia riippuneen. Sen on tehnyt taidoillaan vaari vainaa aikoinaan. Mummo kertoi tarinan sen kiikkuustuolistaan. Mummo kaivoi piirongista kirjeen kauhtuneen. Nuorukainen kannakselta kirjoitti vaimolleen. 2 viikon loman sain, jälkeen ensi perjantain. Pojalle tuon rintamalta lahjaksi kanteleen. Mummo luki vaarin kirjeen pienelle lapselleen. Poika valvoi ikkunastaan raitille katselleen. Koitti aamu sunnuntain, saapui kotiin. Kannel vain, viesti kertoi vaarin taisteluissa kaatuneen. Poika joutui ikävän vain rintansa hautaamaan. Rauhan alkaessa kasvoi työhönsä tarttumaan. Kiire täytti kourat näin, kurki hirren alle jäi. Kannel, jota nuori mies ei ehtinyt soittamaan. Kerro mulle mummo, vielä soitosta kantelee. Näytä kuinka vaari vainaa otti sen polvilleen. Mummo hiljaa hyräili, sormin herkin säesti. Vaari vainaan vanhaa kiitoslaulua luojalle. Isäni ei ehtinyt siis näppäillä kanneltaan. Voisko vaarin lapsen lapset oppia soittamaan? Löytäisinkö vielä sen kiitollisen sävelen? Kuulisitko, Herra, vaari vainaan ja Suomen maan? Löytäisinkö vielä sen kiitollisen sävelen? Kuulisitko, Herra, vaari vainaan ja Suomen?